del dolce, con la gente se puede ir a la mano. Mola, Hey!
juttelemassa, mikä sun on? Niinkä. Sitten tässä on 22. Kummallakin on 22. Heikki moilainen niin syötä. Vielä yksi pistettä tässä. Thank you.
Thank you.
Katukan tuolle. Katukan tuolle. Ei. Tuolle pitää kaveri. Okei, okay, niin. Sä on sanoa, että saapii valita. Saapii valita. Sitten minkä, että sen näkää. Mulla ei ole yhtään mitään käsissä. Hei! On nyt hän osaa! Saanko ottaa? Mia, sulla on täällä omaa. Thank you.
käytetään monin eri tavoin. Oikein hyvää myöhäisiltaa TV2:n katsojat ja tervetuloa seuraamaan koostetta miesten lentopalloliigan kolmannesta finaaliottelusta. Ottelun voitot ovat tasan 1-1 ennen tätä ottelua ja tämä ottelu nähtiin suorana Yle 24:lla ja se on nähtävissä kokonaisuudessaan myös Yle Urheilun nettisivulla. Asiantuntijakommentaattorina on jälleen Timo Hoivala. Timo, viime pelissä puhuttiin paljon syöttöpelistä ja varsinkin Santasport onnistui siinä erinomaisesti. Kerro katsojille muutama pääpointti hyvästä syötöstä. No, kun puhutaan hypäristä, niin tietysti hyvä syöttö on sellainen, että se on kova ja varma. Niistä virheitä ei saa tulla paljon. Mutta sitten jos ruvetaan miettimään sitä, niin se on myöskin suunnattu. Et sekään ei riitä, että tulee kova ja tulee suoraan niin vastaanottaja käsiin. Että siellä kuitenkin välein ja vastaanottajan väleissä, niin se parhaimmillaan suunnataan kovana ja sitten myöskin väliin. Mutta sitten on myöskin hyviä syöttöjä, paljon muitakin kuin kova hyppysyöttö. Voidaan käyttää hidastettua syöttöä, jolloin liikutellaan vastaanottoryhmää. Ja ennen kaikkea sitten vielä tämän taktinen aloitus, silloin että se halutaan kohdistaa nimenomaan niin, että sillä joko suunnataan tietylle pelaajalle, tai sitten pyritään niin kuin vastaanottoryhmityksen kautta häiritsemään heidän hyökkäyksen rakentelua. Että on aika monta näkökulmaa hyvässä syötössä. Näitä hyvän syötön salaisuuksia seurataan heti ensimmäisestä erästä alkaen. Jukka Tuovinen luotsaa muiden valmentajien rinnalla Pielaveden Sampoa, jonka joukkueen kokoonpano näette tässä. Tutut nimet, kapteeni Saku Määttä 11, libero Timo Tolvanen 12 on myöskin vielä erikseen huomioitu tuossa pelaajaluettelossa. Sitten katsotaan rovaniemeläisten koostumus ja siellä Jarmo Kaaretkoski erottuu numerolla 7 pelaava mies erivärisellä paidalla ja Ismo Moilanen on joukkueensa kapteeni ja katsotaan sitten kumpi aloittaa, Oivanen vai Moilanen hakkurina, kun joukkueen avaus seitsikko kohta esitellään. Tässä Ismo Tuominen, rovaniemeläisten valmentaja. Urpo Sivula ja Matti Oivanen yhdessä Salvi Sielavsin kanssa kotijoukkueen pelaajista näkyy piirissä. Ja sitten Ahti Huhtaniskan silmien alle juoksevat joukkueiden avausseitsikot. Kukis, Krastins, Passari, keskipelaaja Jukka Lehtonen, hakkurina Mikko Oivanen. Sitten siellä on Normus Weinbergs, Henri Tuomi, Antti Ahokumpu ja Jarmo Kaaretkoski, joten näin on saatu selvyys sille, että tänään Oivanen aloittaa hakkurina ja Ismo Moilanen tulee peliin sitten ehkä myöhemmin. Passari Aki Riihimäki saa seurakseen keskipelaaja Matti Oivasen, sieltä löytyy siellä joukkueessa mukana aloituksessa myöskin Tatu Säisä, Antti Siltala ja Urpo Sivula sekä Timo Tolvanen, eli Timo Hoivala havaintoja. Tatu Säisä aloituksessa ja hakkurina Mikko Oivanen Santasportin puolella. Joo, pieniä muutoksia on kokoonpanoihin tehty ja Santasport oikeastaan aloittaa sillä, millä arvelinkin, koska tämä joukkue nimenomaan päätti silloin Rovaniemellä ottelun voitokkaasti Santasportille ja Mikko Oivanen oli ehdottomasti yksi niistä ratkaisijoista ja ansaitsee siinä mielessä paikan tuonne kuusikkoon, niin kuin aloitti myöskin ensimmäisen ottelun siellä. Sen sijaan Sakuma, että se vähän yllättää, että kapteeni on paikalla siellä tai penkillä ja Tatu Säisä tulee sitten paikalle. Toki Tatuhan on pelannut kauden mittaan. Tulee nopeasti toiselle puolelle nyt Riihimäki, laitaan Sielavsilta kaivataan tänään tehoja, että Sampo pärjäisi. Weinbergs yrittää ratkaisua ja tuossa tilanteessa tulee virhe ja sen turvin Sampo saa kavennettua 2-3. Sielavsina vielä vähän päivittelee tuota edellistä iskuaan, että ei ihan lähtenyt tappopaikasta, mutta joka tapauksessa piste Sampolle ja 2-3 tilanteesta jatketaan. Matti Oivanen saattaa olla se mies, joka syötöillään kirii tuon 3-0 johdon kiinni, mutta ei sentään. Lehtonen on toista mieltä ja pitää edelleen vieraat johdossa. Ja tässä Lehtosen
hyvä kääntö ykköspuolelle. Tatusäisä oli kyllä taas siellä mies miestä vastaan tilanteessa, mutta yksin on aika vaikea ottaa kiinni ja tuo suunta pitää aavistaa etukäteen hyvin. Sivulla Riihimäki ja taaksepäin Sielavsille, jonka iskun jäljiltä Santasportin torjuntapelaajalle mainosti. Ja sieltä kakkospaikalle passi ja Sielavsin hyökkäys on lähes vailla suuntaa. Hän hakee torjunnan käsien välistä ratkaisua, mutta sieltä pallo ei uppoa. Ja pitkäksi menee Lehtosen kädestä seuraava aloitus ja hän menee saman tien penkille ja Kaarekoski ottaa jälleen liberana paikkansa. Lukemat ovat 3-5 ensimmäisessä erässä miesten kolmannessa loppuottelussa. Sielavsin aloitus, Ahokumpu ei saa kunnolla ylös, se menee leveäksi, menee vielä sieltä rajojen ulkopuolelle, joten tilanne kiristyy. Se oli Sielavsille tärkeä aloitus. Muistaakseni ensimmäinen S tähän finaalisarjaan ja varmaan semmoinen henkisesti hyvä ja tärkeä paikka Salvitselle. Neil Weinbergs lyö Tolvasen käsien kautta pallon jälleen kauaksi, joten nopeasti toipuu vierasjoukkue. Sillä on 2 pinnaa. Hyvää pelataan avauserää edelleen rovaniemeläiskomennossa. Mikko Oivanen. Hyppy, syöttö Sivulan käsiin, sitten Riihimäki laitaan Siltalalle. Siltalan isku on jo pudota, mutta Weinbergs pelastaa. Sitten Riihimäki, Sielavs, tehoja kaivataan ja niitä löytyy. Latvialaishakkuri on ollut kritiikin kohteena tuon pelatun toisen loppuottelun jälkeen, mutta nyt alkaa löytyä eväitä ratkaisuun. Ja Riihimäki lantaa hienosti 3 metriä ja Weinbergs on tuolla jo keskellä auttamasta nopean torjunnassa ja ei millään ehdi enää 3 metrin torjuntaan. Ja Sielavs pamauttaa melkein tyhjältä verkolta. Siltala jatkaa. Hyppysyöttöä tulee ja sen saa Kaarekoski ylös. Krastins laitaan. Weinbergsiin luotetaan. Nelonen iskee nelospaikalta ja Santasport pitää edelleen tuon pinnan 2 karkumatkansa, joka sillä oli ottanut alkuhetkellä jopa 3 mittaisena. Weinbergs on aloittanut hyvin tuolla hyökkäyspäässä ja hoitanut tukui jo vaikeita hyökkäystilanteita kotiin. Tolvanen saa ylös, Riihimäki laitaan Sivulalle. Sivula törmää torjuntaan. Henri Tuomi ja Ukis Krastins heiluvat nyt muita korkeammalla, joten tekniselle mennään minuutin mittaiselle tauolle. Santasportin johtolukemissa 8-5. Ja tästä vielä Sivula hyökkäys. 2 miehen torjuntaa hyvin ja Krastins siellä korkeimmalla laitatorjaa. Vähän pintamaassa oli niin matala, niin... Avauserässä Santasport on johtanut peliä 1-2, parhaimmillaan vähän useammallakin pisteellä. Ja nyt lukemat ovat 15-18 kotijoukkue ensiksi mainittuna heiltä Sammosta. Antti Siltalan aloitus ja sitten vastapallosta Urpo Sivula tykittää. Ja näin on Sampo jo 2 pisteen päässä, joten ensimmäisestä erästä on sittenkin tulossa vielä jännittävä taistelu. Ja vastapallo on Urpo Sivula. Niittää tuo pisteen varmasti kotiin. Seuraava Siltalan aloitus jää verkkoon. Siinä tulee virhe, joka harmittaa ennen kaikkea aloittajaa itseään. Santasportille 19 ja heitä aloittamaan Weinbergs. Weinbergs on ollut myöskin syöttöruudussa erittäin varma pelaaja. Ja kovia aloituksia on tullut, että tätähän on vuosien mittaan totuttu näkemään. Sivulla saa pallon ylös, niukin naukin, Riihimäki hakee sen vielä tuolta mainosaikojen luota ja sitten on Sivulalla vähän toivoton tehtävä, kun passi oli kaukaa haettu pelata pallo toiselle puolelle. Ehkä hän olisi sen saanut, mutta epäonnistui nyt kuitenkin. Weinbergs aloittamassa, kun Santasport johtaa 20-17 tuon pitkäksi menneen aloituksen jälkeen. Ero kaventuu 3 ja... Samalla hakee myöskin Sampo vielä vaihtoa ja sieltä tulee ainakin peliin Jarmo Korhonen, joka ottaa Salvis Sielavsin paikan tässä tilanteessa. Säisä, Siltala, Sivula, Riihimäki ja Oivanen jatkavat kuusikossa ja liberokierron mukaisesti myöskin Tolvanen on tällä hetkellä vaihtopenkin puolella, mutta 2 passarilla menee nyt. Pielaveden Sampo tässä tilanteessa, sekä Riihimäki että Korhonen ovat kentällä ja se peli tuottaa ainakin tilapäisesti tulosta. Korhonen otettiin mukaan sinne puolustusta vahvistamaan ja Antti Siltala ottaa tuolla takakentällä sitten hakkuri
Sielafsin paikan, joten sillä tavalla tuo joukkueen hyökkäyssuunnitelmat ei muutu mihinkään tällä vaihdolla, vaan nimenomaan haetaan puolustusvoimaa. 18.20. Avauserä on tiukka ja jännä. Ja seuraava lyönti tulee Ahokumun kädestä, joka kuitenkin antaa vähän lisää happea Santasportin joukkueelle. 3 pinnaa, heillä eroa ja 4 matkaa erävoittoon. Korhonen takaisin, Sielavs jälleen peliin mukaan. Siinä otetaan vaihto takaisin ja Santasportin puolelta Kalle Määttä on tulossa myöskin kentälle mukaan. Passari Puolangan ryhdin kasvatti ottaa latvialaisen Ukis Krastinsin paikan tässä avauserän päätöshetkellä. Kalle Määtällä haetaan lisää torjuntavoimaa. Se oli passarin vaihto passariin ja sillä tavalla Kallen tehtävänä on sitten tiivistää tässä tilanteessa joukkueen torjuntaa. Vaarallinen aloittaja Henri Tuomi laittaa pallon liikkeelle. Sen saa Siltala. Riihimäki keskeltä Matti Oivanen ja tilanne on tiukka. 19.21 ja Pielaveden Sampo jatkaa aloitusvuorolla. Rastins takaisin kentälle ja Määttä nopeasti vaihtoon. Se vaihto purettiin nopeasti, otettiin takaisin ja Tuominen käy samalla myöskin jakamassa lisää ohjeita tuonne vaihtopelaajien suuntaan. Weinbergs, Rastins keskeltä, Tolvanen pelastaa sitten Riihimäki ja Sivula yrittää ratkaisua. Weinbergs saa pallon ylös, Rastins ja Oivaselle ja Oivanen tykittää käsien kautta Siltalan käsistä pallon rajojen ulkopuolelle, joten 22-19 ne ovat tällä hetkellä Santasportin johtolukemat. Ja tässä vielä ihastellaan Mikko Oivosen korkealta lähtevää lyöntiä. Se oli nippanappa, olisiko nyt pitkäksi, mutta Antti Siltala on siellä pitkässä kulmassa puolustamassa ja hänen käsien kautta pallo leveäksi. Sivulalla jälleen vähän vaikeuksia. Tolvanen joutuu passaamaan. Sivula lyö pallon toiselle puolelle. Weinbergs ylös, sitten Krastin sihalla Oivaselle. Oivanen törmää torjuntaan. Siellä on Matti Veli vastassa ja hänen ansiostaan Sampo voittaa tuon pallon ja on vieläkin 2 pinnan päässä. Matti ottaa hiukan tuollaisella hasardi torjunnalla itsekseen pallon vielä ja tappaa sen siitä. Sivulan aloitus, Kaaretkoski, Krastins, taaksepäin Ahokumpu lyö ja Tolvanen on voimaton ja kyllä Santasport pitää edelleen erän hallussaan. Se on ollut alussa 3-0 karkumatkalla ja aina tässä kun Sampo on saanut vähän kirivaihetta esiin, sieltä löytyy ratkaisijoita mustapaitaisten leiristä. Kyllä, Ahokumpu oli siinä päättämässä. Ja jatkaa aloittajana. Sieltä Siltala, Riihimäki, sitten on vaikeuksia. Matti Oivanen joutuu tekemään jonglööritemppuja verkolla. Weinbergs törmää torjuntaan. Matti ennättää sinne Sielapsin avuksi ja pariksi. Ja tämä kaksikko kestää. Ja tilanne on 21-23. Ne oli Weinbergsillä jo paikka ratkaista ikään kuin tätä erää, mutta vielä Sampon torjunta venyy korkealle ja kädet on tiiviisti. Ja pallo tulee takaisin Weinbergsin varpaille. Virheisiin ei oikeastaan ole enää varaa, vaikka tämä eräpallo olekaan, niin Matti Oivanen pistää riskillä, pistää viivaa pitkin ja tuolla on tilaa rajan pinnassa ja tilanne kiristyy 22-23. Ja siitä Matti Oivasen tarkka veto tuonne rajaan ja se oli hänelle toinen näissä tähän ensimmäiseen erään. Saattaa olla käänteen tekevä vielä erään kannalta. Vaikea on seuraavakin Weinbergs, Krastin. Se nyt on nelospaikalta, hakkurin paikalta. Sieltä Weinbergs yleispelaaja latoo palloa, mutta ei saa jäämään toiselta puolelta. Hakkuri Sielavs, hänkään ei vielä saa palloa tapettua. Weinbergsin uusi yritys, Matti on takana varmistamassa. Ja sitten Riihimäki Siltala torjunnasta ylös. Mikko Oivanen passaa, kiire tulee. Ahokumpu Weinbergs torjunnasta. Kiire vielä saa pelastettua säissä. Sielavs, hirvittävä pallo. Ja se päättyy Sammon voittoon. Tilanne on avauserässä häkellyttävän taistelun jälkeen 23-23. Todella loistava pallo, todella loistava pallo. Hyviä puolustuksia. Ja tässä taitaa tulla viimeinen hyökkäys sitten. Sielos pääsee pienellä vauhdilla ottamaan ja saa tuon lakipisteestä vedettyä tuon lyönnin ja ei enää Krastin pysty palloa pelastamaan. Nyt voi mennä aivan miten päin tahansa ja Matti Oivanen on avainpelaaja. Vaikea syöttö jälleen, Krastin se epäonnistuu ja sitä ennen Weinbergs ja uskokaa tai älkää. Koko ajan alakynnessä ollut Pielaveden Sampo on kääntämässä ensimmäistä erää voitokseen. Se on ollut tappiolla useammankin pisteen verran, mutta nyt Matti Oivanen vaikeilla aloituksilla. Niitä painotettiin ottelun alkuhetkillä. Hän on sytyttänyt joukkueen. Ja nyt joutuu Weinbergs vaihtoon ja Pekka Sairanen tulee vastaanottamaan, kun Sammolle on ensimmäinen erä katkolla.
Kyllä tämä Matti Oivasen näytöstä on ollut nyt mahtavia aloituksia ja kuinka kovassa paikassa nuori mies pystyy tällaiseen. Todella upeita. Herkullinen hetki, jos Oivanen pistää vielä yhden pommin Santasportin kenttään. Kaaretkoski Krastins takaa Mikko Oivanen ja Oivaset ovat nyt oivassa vireessä ja tilanne on tasan 24-24. Tämä on lähes veljesten show. Toinen pistää toista puolen kovaa ja Mikko sitten vastaa verkolta ja tasoittaa tilanteen. Erä ei ole katkolla. Yksi eräpallo pelattiin, mutta sen Santasport hoiti ja tilanne on 2-2. Jukka Lehtonen on seuraava aloittaja ja kahden pisteen ero tarvitaan, vaikka normaalisti erää 25 katkeakin. Lehtosen aloitus, katsotaan mihin hän pystyy. Siltala, Riihimäki, Siltala nelospaikalta, korkeuksiin nousee, leveäksi menee ja Sampo voittaa tämän pallon. 25-24 ja Antti Siltalaan luotettiin tässä nyt ihan aiheesta. Antti on ollut vahva nelospaikalla, joskin tässä ottelussa vielä parhaimmillaan, mutta sieltä lähtee vahva. Antti Siltala tulee ja käsi käy rajulla tavalla. Torjunta antaa periksi. Riihimäki pois ja Saku Määttä ratkaisuhetkillä kapteeni tuohon verkolle torjuntaa vahvistamaan. Siellä ovat Siltala, Säisä, Tolvanen, Sivula ja aloittava Siilaps. Erä on katkolla. Ahokumpu, Krastins, Mikko Oivanen ja vielä nousee pallo. Siilaps saa ylös, kunnes sitten tulee virhe ja Sampo menettää tuon pallon. Tilanne on 25-25. Ja siellä tuli puolustajassa jäähallin ilmastointiputket vastaan. Pallo nousee liian korkealle ja tilanne on tasa. Kaksi eräpalloa on Santasport kestänyt. Se ei ole päässyt vielä itse yrittämään, mutta nyt on mahdollisuus ottaa kiri, kun Mikko Oivanen on syöttämässä. Vaikea aloitus ja Tolvanen kyykistyy sen merkiksi, että Santasport pääsee yrittämään erän katkaisua. Kaksi eräpalloa Sammolle ja nyt kolmas tulee Santasportille, se on heille ensimmäinen. Ja tässä erittäin kierteinen tuonne ykköspuolelle suunnattu ja se putoaa ja yllättää. Timo oli jättänyt tuota omaa kaistaletta vähän auki. Santasportille sittenkin erä katkolla. Vaikea aloitus eikä Tolvanen saa tätäkään ylös, joten Oivasen Mikko on vieläkin vahvempi ratkaisuhetkellä kuin Matti ja Sampo. Timo Tolvanen epäonnistuu kahdesti peräjälkeen ja Mikko Oivanen, isojen pelien mies, on jälleen elementissä ratkaisuhetkellä. 27-25 ovat vieraiden voittolukemat avauserässä. Oivasten veljeksiltä kyllä loistavia henkilökohtaisia suorituksia nähtiin tässä erässä. Mikko Oivanen oli koko erän ajan erittäin varma Santasportin hakkuri, teki tuhoisaa jälkeen. Ja tässä vielä tuo viimeinen aloitus, kova aloitus sinne vastaanottajien väliin, juuri mistä puhuttiin. Vielä kun se on kova ja sinne Sivulan ja Tolvasen väliin menee tuo viimeinen aloitus, niin sillä tulee suoraan piste. Ja voisi sanoa, että kuitenkin ansaittu erävoitto Santasportille, se hallitsi koko ajan erän kulkua ja Sampo oli ikään kuin ahdingossa, tuli takaa kaiken aikaa haastajana. Siltala antamassa aloitusta ja vaikea on Ahokumun tuo pallo nostaa ylös, sitten Weinbergs pääsee tykittämään, mutta Sivulan, Säisän ja Riihimäen kolmikko pysäyttää Weinbergsin ja tilanne on jälleen tasa. Siltalan erinomaisella hidastetulla aloituksella hän sekoittaa Santasportin hyökkäyksen rakenteluun ja sitten torjunta on valmiina Weinbergsia vastassa. Jälleen Siltala aloittamassa, hänkö kääntää vielä erään, pallo jää pyörimään verkkonauhan päällä ja putoaa sitten Sammon puoliskolle, joten siitä Santasport saa ensimmäisenä kakkoserässä rikottua 20 pisteen rajaan. Krastissia naurattaa siellä, että pallo mennäisi tulla ikään kuin orava kiivetä tuosta verkkonauhan päältä, mutta sinne se jäi kuitenkin Sampon puolelle. Weinbergsin aloitus ilmassa, Riihimäki keskeltä ja nyt Tatu Säisä löytää ratkaisevalla hetkellä myöskin parhaan vireensä 20-20. Ja siinä Säisän ykköshyökkäys. Ajoitus ei ihan napissa ole tuossa tilanteessa, mutta pallo löytää tiensä käsien kautta kenttää. Kakkospassari Jarmo Korhonen kentälle, Siilaps pois. Ja nyt kahden passarin taktiikalla, kun pelataan, Korhonen vahvistaa tuota vastaanottopeliä, joka Sammolla aika ajoin hieman herpaantuu nyt vastapalloon. Siihen pääsee Sivulla tykittämään. Ahokumpu taituroi pallon vielä ylös Mikko Oivaselle toiselle puolelle. Ja Korhonen saa pallon niukinnaukin ylös Siltala ja sitten Sivulla pistää torjunnan ja verkon väliin. Mutta vielä taituroi Santasport pallon ylös ja pelaa sen voitokkaasti päätökseen saakka.
Siinä oli huimia tilanteita molemmilla puolin ratkaista palloa ja tuolta vielä Urpo-sivulla veto, mutta sieltä pallo pelataan verkolle ja siinä taistelupallo ja Aki Riihimäen käsien alta pallo livahtaa Sampo kenttään ja Ahokumpu todella hyvin seuraa tuon tilanteen ja ottaa arvokkaan pisteen omalle joukkueelle. Krastins tilapäisesti pois ja Kalle Määttä passari tulee jälleen ainakin hetken aikaa tuohon verkolle peliin mukaan. Passareiden vaihto todennäköisesti otetaan vielä erään päätöshetkellä takaisinkin, mutta vähän aikaa mennään tähän tyyliin, kun 4 pistettä erottaa Santasportin joukkueen ottelun toisen erän voitosta. Tuomi, Tolvanen, Riihimäki ja Sivula, mutta hän ei saa palloa jäämään. Tuomi pelaa hyvin takakentällä, sitten Oivanen toiselta puolelta. Riihimäki, kiire on, Sielavs ja sitten tulee veto, jonka takana on Urpo Sivula, mutta pitkäksi menee ja tästä jälleen 1 pinna. Vierailijoille lisää, Santasportin ote kestää ja joukkue on 3 pinnan päässä ottelun toisen erän voitosta. Oi hyvänen aika, Huhtaniska huomauttaa passari Riihimäkiä ja Arvo Priimäki puolestaan valmentaja Tolvasta. Taitaako sitä savolaismies selvemmin sanoa, kun on tyytymätön tuomarilinjaa, mutta se ei näytä kuitenkaan ratkaisevan roolin osalta mitenkään tässä ottelun toisessa erässä. Kyllä pelillisellä puolella ne ratkaisut tapahtuvat ja siellä sillä on mahdollisuus antaa vielä Sammolle lisää toivoa, sitten Oivanen, Tolvanen, Riihimäki ja Siltalaan luotetaan, mutta Sivula pelastaa, kun torjunta on edessä. Sivula uudelleen ja hänen kädestään lähtee sellainen lyönti, joka menee rovaniemeläistorjunnasta kauaksi rajojen taakse. Ja näin toinen eräkin menee päätökseen saakka tiukasti lähes tasatahtiin. Urpo Sivulalle todella tärkeä hyökkäyksen päättäminen hänelle itselleen ja myös joukkueelleen. Urpolla ei ole tehoja ollut hyökkäyksessä, mutta nyt siinä oli ruutia. Oli ruutia ilmettä tuossa päättämisessä ja siitä sitten Sampo lähtee takaa jo Aki Riihimäen aloituksilla. Tasoitusmahdollisuus. Riihimäki pistää varmuudella sisään vastapallo. Paikka on ja katsoman puolelle menee ja nyt on jälleen Sampo saanut ainakin tilapäisesti hengen päälle ja sen viimeisellä mahdollisella hetkellä hän sen tekeekin, kun tilanne on jälleen tasan. 22-22, Pekka Sairanen kentälle ja Normund Sveinbergs pois tuolla kuvaruudun ulkopuolella. Tällainenkin vaihto tehdään ja tässä katsotaan Sairanen numero 14 yhdessä Ahokumon kanssa miettivässä vielä juonia, kun pelataan tärkeitä palloja toisessa erässä. Riihimäki antamassa aloitusta ja Sampo tarvitsee erävoiten, muuten näyttää liian tukalalta. Oivanen törmää torjuntaan ja siellä on veli Paka Matti vastassa. Hän oli myöskin aivan kuten Mikkokin äärimmäisessä roolissa ottelun avauserän päätöshetkellä. Oivasen veliksillä on tähän peliin kirjoitettu suuri rooli ja molemmat pelaajat todella pelaa upeita pelejä. Siinä Matti Oivanen tulee ja työntää kädet Mikko Oivasen lyöntiä vastaan ja ottaa pisteen omalla torjunnallaan. Riihimäen aloitus, Kaaretkoski, Krastins, Mikko Oivanen tykittää ja pitkäksi menee. Nyt on Pielaveden Sammolla tämän ottelun etsikkoaika, sillä on ainakin 2 eräpalloa tämän toisen jakson hoitamiseen. Ja tämän erävoiton kyllä yläsavolaisjoukkue tarvitsee, tätä se ei voi missata, jos Sampo hoitaa. Vaikka tämän seuraavan pallorallin ottelu tasoittuu 1-1 ja se merkitsee tänään vähintään 4 erän kamppailua. Kaaretkoski, Krastins, laidasta Ahokumpu ja vielä antaa Antti Ahokumpu Pudasjärven kasvatti toivoa, kun Santasport kaventaa ja tulee pinnan päähän. Mutta toinen eräpallo on tulossa. Ja Krastisin nelospaikan passi. Ahokumpu tulee sieltä. Salvis työntää käsiä, taittaa liikaa keskelle ja hänen käsistään pallo kimpoaa. Ja sitten Krastins, Tolvanen, Riihimäki. Eräkatkolla ja joko jää. Mihin menee? Pysyykö sisällä? Kyllä. 25-23. Ratkaisu toiseen erään tulee kakkoseräpallosta. Ja Pielaveden Sampo tulee taisteluun mukaan. Ajatellen tätä ottelua ja myöskin koko ottelusarjaa. Santasport on ollut tähän mennessä kuitenkin hallitsevampi osapuoli, mutta nyt jää ja sieltä Sivula tykittää ja se on tiukasti rajan pinnassa, mutta se pysyy sisäpuolella. Ja uskoa valetaan, se on ehdottomasti selvä. 4 pinnaa, itse asiassa 5 pinnaahan Santasportti on jo johdossa kolmannessa erässä ja on vahvasti menossa tämän erän voittoon. Kalle Määttä tuli jälleen sinne torjuntavaihtoon kentälle ja on
on sitten Weinbergsin syöttövuorolla tuomassa sitä kaivattua pituutta torjuntaan. Täytyy sanoa, että ei Grastis ole ollut tänään huono torjunnassa, mutta tämä on joukkueen ase. Kolmannessa erässä 14-14 tasatilanteen jälkeen Santasport on ollut vahvempi osapuoli tekniselle aikaliselle 16-14 johdossa. Ja nyt 21-16 ovat lukemat, kun lisää tulee. Mikko Oivanen jujuttaa ja siellä on Riihimäki kyykyssä. Ei saa nostettua palloa riittävästi ja Santasport etenee kuin junakiskoilla kohti ottelun kolmannen erän voittoa. Se voi olla ratkaisevaa tätä iltaa ja koko loppuottelusarjaakin ajatellen. Sinne pallo painuu tuosta hyökkäyksen rakentelusta ja ei päässyt Sampo kenttä mukaan. Ja Weinbergsin kädestä seuraava aloitus menee pitkäksi, joten Sampo sinnittelee vielä, mutta aika haastava, jopa lähes ylivoimainen. Näin tasaisten joukkueiden välillä on tuo tehtävä. Määttä pois ja Ukis Grastins takaisin passariksi Santasportin joukkueesta. Ja sitten aloittajan paikalla on isäntien Antti Siltala, jonka pitää onnistua. Nyt ei ole virheeseen varaa verkon kautta, verkkonauhan kautta. Ja sitten vielä hyökkää Santasport. Taottua välillä jopa verkkoon, Ahokumpu käsistä ylös, Tolvanen, Riihimäki, takapassi Siltala, hänen ratkaisunsa ei jää, Grastins pelastaa ja sieltä Weinbergsin passista Ahokumpu tykittää, mutta osuuko Sammon pelaajien sormiin, näin näyttää jälleen tuomari kolmikko ja Ahti Huutaniska osoittaa pienen tarkastelun jälkeen, mitä muut ajattelevat asiasta ja sinne se menee ja sinne jää ja Santasportin ero on jo 23-17. Ja Ahokumun kova hyökkäys. Siellä haetaan aivan taidolla noita jäärirajulan sormenpäitä torjunnassa ja tuomarit näkee, että pallo ottaa sinne. Seuraava tuomen aloitus. Siinä koetetaan myöskin S, mutta se menee kulmasta pitkäksi. Ja näin vuoro vaihtuu. Lukemat ovat 18-23, mutta kyllä vierasjoukkue on tiukasti kiinni ottelun kolmannen jakson voitossa. Tatu Säisä aloittamassa ja jos hän tekee virheen, silloin Santasport saa monta perättäistä eräpalloa. Korhonen tulee peliin mukaan, Sielaus pois. Aloituksen vastaanottoa vahvistetaan. Weinbergs on myöskin valmiina ottamaan Säisän aloituksen ylös, kun se tuolta kohta kädestä lähtee. Säisän hyppyle ja aloitus ja tämmöinen taktinen suunnattu. Weinbergs Grastins laitaan Ahokummulle. Ahokumpu osuu torjuntaan. Säisä nostaa. Riihimäki passaa sivulla lyö ja torjuntaan paikalla. Jukka Lehtonen ja Ukis Grastins hoitavat kolmannessa erässä eräpallotilanteen vierasjoukkueelle, joka on nykäissyt vahvasti tuon toisen teknisen aikalisän aikana, tai oikeastaan jo vähän ennen ja varsinkin sen jälkeen. Korhonen pois. Tässä tilanne uudestaan. Torjunta pelaa ja nyt on erä katkolla ja Santasportin kannattajat ovat nousseet ylös seisomaan. Kuopio jossa Niiralan Montossa jäähallissa, jossa rovaniemeläisiltä jäi kulta nappaamatta kaudella 2000. Silloin savolaiset olivat vielä vahvempia, mutta tämä erä päättyy saman tien nopeasti. Ensimmäinen eräpallo tuottaa tuloksen ja Santasport voittaa 25-18. Santasportin syke pysyi koko erän ajan vahvalla tasolla ja tässä vielä viimeistä palloa päästään katsomaan, kun Matti Oivasen kova ykköshyökkäys lähtee korkealta, mutta lähtee sen verran korkealta, että ei pallo enää löydä tietää tuonne Taraflexin pintaan ja siellä leveäksi menneellä lyönnillä sitten Santasport ottaa ratkaisevan pisteen. Sivula Riihimäki laidasta hyökkää Salvis Sielavs, mutta Ahokumpu taistelee loistavasti pallon ylös ja sitten jälleen tuttu ratkaisija Normund Sveinberg saa pallon jäämään torjunnan ja verkon väliin se tippuu kenttäpintaan ja tästä jälleen 3-0 johto Santasportille myöskin kolmosfinaalin neloserässä. Ja hankkimalla hankittuu hyvällä syötöllä, sen jälkeen vaimennus, puolustus ja passi Weinbergsille ja hän takoo sen pisteen sieltä vielä Santasportille. Eli Santasport pelaa todella hyvää peliä tällä hetkellä. Ajatuksen kanssa perille asti, että saadaan Matti mukaan tuohon ykköstempoon kanssa niissä tilanteissa. Äläkkä nyt siitä ei saa niinku tinkiä silloin, kun tuo syöttö on vähän helpompi. Ja sitten taas niinku se sama juttu, kun se Nortsan kautta kulkee, että se torjunta, että jatkopalloihin niihin saadaan ne kolmen miehen torjunnat ja kädet yli vaan ja riittävän myöhään, ettei pääse kikkaamaan niitä. Eka pallo huolella muuta. Tuomisen Jukka painotti vastaanottoa ja kiinnitti kyllä tärkeäseen asiaan huomioon, koska
Sampolla on ollut vastaantossa vaikeuksia, mutta juuri tällaiset hiukan hiljaisemmat aloitukset, niin ne pitää huolella saada tuonne Riihimäenakin hyppysiin, että jotta joukkue pystyy sen monipuolisen hyökkäyspelin käynnistämään. Ahokumun aloitus, Siltalan käsi, Riihimäki keskeltä, nopeasti Matti Oivasen ratkaisu ja aika tyypilliseen finaalin tapaan. 3-0 johtolukemat kaventuvat erien alussa 3-1. Yleensä se on Santosport, joka johtaa, niin kuin muistellaan, tuota pääsiäismaanantain toistakin finaalia. Ja nyt käy myöskin täällä Kuopiossa samalla tapaa, kun Matti Oivanen iskee siinä kavennusta, mutta samaan syssyyn käy Sivulalle kylmät ja hän takoo päin verkkoa. Joten tilanne on jälleen rovaniemeläisittäin hyvän näköinen. Heidän johtonsa 4-1. Se on hyvä lähteä pelaamaan heti, kun on se muutaman pisteen kaula ja se on pikkusen antaa semmoista happea tuonne suorituksiin ja sitä happea Santosport on hyödyntänyt. Siltala törmää puolestaan Mikko Oivaseen. Kaksi maajoukkueen miestä vastakkain. 1-1 tilanne jälleen mustapaitaisten eduksi. Ja yksi vastaan yksi tilanne ja todella Mikko Oivanen käärii kädet tuolla ylhäällä kasaan ja ottaa torppaa suorastaan Siltalan Antin tuolla nelospaikan hyökkäyksessä. Lehtosen seuraava aloitus, Siltala, Riihimäki takapassi Sielansille ja nyt hakkurikin jälleen onnistuu. Sinne jää ja tilanne kiristyy. Sielavsen ilme on päättäväinen ja tässä kakkospaikan hyökkäyksen päättäminen. Keskitorjo on myöhässä ja Sielos pääsee tuonne viistoon pamauttaa sitten niin paljon kuin kädestä lähtee. Oivasen aloitus on ilmassa ja menee kauaksi. Ahokumpu sai pallon hädin tuskin ylös. Kaarekoski tekee loistavan pelastuksen ja palloralli jatkuu. Riihimäki keskeltä ja sitten Tatu Säisä tykittää sydämensä kyllyydestä. Ja vaikka siinä Santosport taisteli erinomaisesti ja Jarmo Saarekoski uhrasi itsensä ja mainos taulut, niin siitä huolimatta tämä pallo päättyy jälleen kotijoukkueen hyväksi. Tatu Säisä päättää hyvän tuon siirtohyökkäyksen. Ja ohittaa sitten torjunnan ja hankkii sen pisteen. Kaaretkoski tosiaan taisteli upeasti Liberon tontilla. Nyt nousee jälleen kauaksi. Weinbergson seuraava pelastaja. Ja sitten pistää Oivanen toiselle puolelle Sivula, Riihimäki ja laidasta. Yrittää Siltala tappaa palloa, mutta ei saa jäämään. Weinbergsin isku. Se puolestaan menee torjunnan kautta leveäksi, joten tästä Santosportille tutut johtolukemat myöskin neljännessä erässä. Numerot ovat 6-3. Siltalan Antilla oli Sampon puolella jo ratkaisun avaimet käsissään tuolla, mutta ne siirtyivät tänne Weinbergsille ja hän käyttää kova hyökkäys jälleen nelospaikalta ja kyllä nyt on Nortsa kyllä vauhdissa, kaikki hyökkäykset kyllä kulkee. On onnistunut monta kertaa jo tässä ottelun neljännessä erässä ainakin kolmesti päättämään hyökkäyksen. Siltala hakee samanlaista vauhtia toiselta puolelta. Ahokumpu pelastaa mainiosti Weinbergs ja sitten Oivanen ja jälleen torjunnan kautta. Poskettaahan se selvästi ja siitä tulee piste Santosportin joukkueelle, joka on nyt vääjäämättä vyörymässä kyllä vierasvoittoon ja kotitaajan murtamiseen. Ja se on kyllä aika olennainen asia tämän kevään Suomen mestaruutta silmällä pitäen. Se on iso asia ja Mikko Oivainen on yksi niistä arkkitehdeistä, joka sitä on se valmistelemassa. Riihimäki, Sampo yrittää, Siltala, mutta torjunta on vastassa. Tolvanen nostaa ja sitten Siltala uudestaan törmää torjuntaan. Tuomi ja Krastins eivät anna piirunkaan vertaa armoa. Ja Santosport jyrää tekniselle aikaliselle, ehkä jopa ratkaisevassa neljännessä erässä jo 5 pinnan johtolukemissa. 8-3 ja katsokaa miten torjunta kestää. Upeasti. Siellä on kaksi miestä torjunnassa ja hyvä rytmi, käsien työntö ja Siltalalta aseet pois, suunnat pois. Tämä on ollut meille ihan normaali tilanne tähän tekniselle aikalisällä, että tähän, tässä vaiheessa tullaan. Nyt vaan niin kaivetaan ja pikkasen niin huolellisuutta vaan vielä. Ja edelleenkin sitä jatkopalloa tuolta puolelle, kun tulee, niin nimenomaan nyt se Nortsan tilanne, että siihen ruvetaan saamaan rotia joko torjunta tai sitten selkeästi saadaan tänne kentälle tulemaan sitä palloa. Ja niitä ryynätään sitten. Eli vielä se huolellisuus siihen torjuntapeliin, niihin jatkopalloon. Riittävän myöhään se tilanne. Kyllä. Ja pojat, tästä ekasta pois. Taitoo! Tuovisen Jukka puhui paljon jatkopalloista ja se on osa-alue, missä tällä hetkellä Santosportti on ihan omalla tasollaan. Sekä Weinbergs ennen kaikkea on päättänyt todella taidokkaasti ja tehokkaasti hyökkäyksiä, mutta myöskin hakkuri Mikko Oivanen sitten säästää häntä. Ja
ja sillä osa-alueella Santosport kyllä tekee vahvaa jälkeä. Ja Siltalan Antti Sampon puolella näyttää, että alkaa niin kuin pikkuhiljaa väsyä tai tehoja ei ainakaan ole niin paljon kuin ottelu alussa. Siellä ratkaisee kuitenkin tämän pallorallin päätteeksi ja kaventaa tuo lohtua Sammon kannattajille, jotka vielä tuolla katsomon puolella yrittävät myöskin joukkuettaan sytyttää, mutta kyllä aika vaikeaa on tietysti ihan sellaiseen hirvittävään huutomyrskyyn yltää, kun Santosportin joukkue hallitsee kuitenkin ottelua myös neljännessä erässä. Weinbergs, Krastins, Weinbergs ja käsien kautta ja pitkäksi menee, eikä siellä yllä enää millään tuohonkaan pallon jälkitilanteessa. Weinbergs on vauhdissa ja nytkin lähtee hyökkäys kaukaa sieltä 2 metristä ja kovaa yläkäsiä. Ja siellä, vaikka on 5 senttiä yli 2 metrin miehellä mittaa, niin ei riitä kädessä mittaa enää. 12 kesä on talvi on menossa, tai kevättähän tämä jo on, mutta 12 kausi kuitenkin Normund Weinbergsiltä, josta on tulossa ylivoimainen tykki tähän ottelun 4. erään. Suomen mestaruus Perungan poikien riveissä kaudella 2003, silloin Jukka Tuovinen oli luotsina, mutta nyt on Sammon peli sekaisin, vaihtoa haetaan. Tätä kannattaa kyllä ihastella tietysti Santasportin riveissä, ja Mika Turkka tulee peliin mukaan, Sivula otetaan pois, ja Tuovinen ottaa aika lisää, ja nyt on pakko vielä heittää viimeiset pöytää, jos hihasta sellaisia löytyy. Tästä nyt huolella vaan se pallo, vaan se väli nyt niin tiukkaan tästä tilanteesta pelataan siinä, mikä on. Eikö se tulee niin kuin normaalisti on sovittu, tämä tulee ja Dole, niin, Dole tulee tuolta vielä, että sen ottaa sen toisen väliin. Että... Se osuu melkein jalkaan se pallo, ei se mitään välipallo. Eka pois. Tilanne on vielä sen nyt. Niin kyllä, sitten taas lähdetään menemään. Tämä tilanne. Taito! Weinbergsin aloitukset on myrkkyä Sampon vastaanotolle ja kyllä sillä tietysti tarkasti yritetään analysoida, että kuka ottaa mistäkin pallot, mutta se on tosiasia kuitenkin, että Nordsa Weinbergs on kovassa vireessä niin nelospaikalla kuin syöttökulmassa ja siihen täytyisi Sampon lääkkeet löytää. Ei onnistu millään. Tämäkin pallo päättyy Weinbergsin aloituksesta saman tien Santasportin voittoon. Ei auta, vaikka siellä nostajia vaihdetaan. Turkka takaisin penkille Sivula, mutta kyllä nyt ovat aika lailla isäntäjoukkueen eväät syöty hurjan rovaniemeläistykin Weinbergsin käsittelyssä. Ja uutta on tulossa. Ja lisää vaikea Siltalallakin. Hän törmää torjuntaan. Grastins ja Tuomi säästävät. Ja orkesteri soi komeasti Ismo Tuomisen toimiessa valmentajana kapellimestarina. Kyllä nyt on vauhti päällä ja Sampo tuntuu, että on aivan aseeton. Ei pysty rakentelemaan hyökkäyksiä. Riihimäki lähes toivottomista paikoista pyrkii rakentamaan joukkoille hyökkäystilanteita, mutta... Kyllä nyt täytyy sen Nordsan aloitukset saada vielä paremmin Riihimäen hyppysiin, jotta hyökkäyksiä päästään tekemään ihan tosissaan. Riihimäki, Sielavs takakentällä, Weinbergs nostamassa, Oivanen antaa taustatukea, yskee, mutta ei saa jäämään. Krastins lyö, passariltakin löytyy vielä kovat piippuun tarvittavissa ja 4. erässä 9 pinnaa Timo Hoivala. Nyt alkaa olla tämä ottelu kyllä ratkaistu, kun Sampo ei saa tuota Santasportin putkea poikki millään. Kyllä tämä alkaa olla niin kuin julistusta vaille ja vielä kun tulee tällaisia ratkaisuja, että Krastinskin intoutuu sitten lyömään toisesta ja näyttää, että näitäkin löytyy, niin se kyllä viestii, että itseluottamus on vahva ja nyt Santasport kyllä tekee tuhojaan kentällä. Jokainen mies esittää parastaan ja huumori on mukana. Hirvittävä Normund Weinbergsin aloitusten sarja ja sitä ennen monta ratkaisua nelospaikalta. Kentän kunkku on pistänyt jälleen pallon liikkeelle. Tuomi passaa rauhassa Oivaselle. Oivanen sieltä Sivulan käsistä. Nuorukainen on täysin voimaton, kun Santasport vyöryy kohti otteluvoittoa. Onnistuja löytyy joka rintamalla ja tässä Mikko Oivasen päättäminen 3 metristä. Passi on aika lähelle, mutta hän ulottuvana vie ylttyy tuohonkin palloon ja hyökkää tehokkaasti. Sivula ei voi mitään puolustuksessa. Weinbergsin seuraava aloitus. Siltala, Riihimäki, Sielavs ja sitten torjunnan käsien kautta pallon rajojen ulkopuolelle. Sielavs katkaisee tuon Weinbergsin putken, joka toi ainakin 6 pistettä peräkkäin ja tässä Sielavsin veto ja se nyt ainakin hetkiseksi
pysäyttää Santasportin vyöryn otteluvoittoa kohden, mutta aika toivotonta on tuo takaa jo tilanne, kun ero on 9 pinnaa. Tuomi yrittää nopeaa ratkaisua, Riihimäki passaa nelospaikalle, Sivula tykittää ja Urpo Sivula näyttää nyt jälleen parempia puolia lentopalloilijana ja antaa Sammolle 6. pisteen. Urpo on parantanut ehdottomasti hyökkäyspeliä ja nuo nelospaikan ratkaisut Urpolla on vahvoja ollut tässä ottelun loppupuolella. Sen sijaan se vastaanotto on se akilleen kantapää ja siellä parannusta tarvitaan niin Urpolta kuin muiltakin sampolaisilta. 4. erä on ollut Santasportin näytöstä. Se johti jälleen perinteitä kunnioittain 3-0 ja karkasi sitten vielä teknisellä aikalisällä jo mentäessä 8-3 johtolukemiin. Sen jälkeen Normund Sveinbergsin aloitusvuorolla taisi tulla peräjälkeen 6 pistettä ja ainoastaan siellä sai tuon putken poikki. Ja nyt toisella teknisellä aikalisällä kun on käyty, lukemat ovat vieraille 16-7 ottelun 4. erässä. Mustapaitaisilla Santasportin miehillä on 9 pistettä matkaa otteluun voittoa, mutta Matti Oivanen on vielä asioista toista mieltä ja pamauttaa keskeltä kovaa ja kaventaa 8-16. Ja komea siirtohyökkäys. Riihimäki antaa tuota kaukaa tuon sen 4 metrin mittaisen siirtopassi ja Matti Oivanen on ilmassa. Riihimäki, Weinbergs, Krastins, Oivanen ja sieltä löytyy jälleen sopiva paikka. Riihimäki lyö näppinsä väliin, mutta voimaa ei ole tarpeeksi tuonkaan pallon torjumiseen ja Oivaselle jälleen 1 pinna lisää. Ja korkealta lähtee Mikko Oivasen lyönti. Torjunta joutuu haromaan ilmaan ja se aggressiivisuus jää siitä puuttumaan ja Mikko puhkoo torjuntaa kyllä upealla tavalla. Ahokumpu tulee vaihtoon ja Santasport vetää tässä vaiheessa Markus Peltosen keskipelaajansa aloittajan paikalle. Uutta tuoretta voimaa aloitus spesialistilta pallo liikkeelle ja sen nostaa Tolvanen. Sitten Riihimäki taaksepäin Sivula yrittää ratkaista takakentältä, mutta yli menee. Siinä oli riski ratkaisu Sivulalta ja sekin kääntyy rovaniemeläisten hyväksi. Siinä ei nyt hyökkäyksen ajatukset ihan toiminut ja Sivula pääsee tuota kohtalaista paikasta lyömään, mutta ilmeisesti passi oli sen verran pitkä, että siihen ei paineta tullut siihen hyökkäykseen. Siltala ja hänkin lyö takaa pitkäksi, joten kyllä ottelu on käytännössä ratkennut. Rovaniemen Santasport johtaa ottelun 4. erää 19-8, eikä tätä menoa kohti lauantaita ja katkopeliä Lapin urheiluopistolle. Sitä ei kyllä pysäytä enää mikään, vaikka sieltä hakee vielä Sampo Passari vaihtoa. Nyt Riihimäki otetaan peliin mukaan. Ja Jarmo Korhonen saa näytön paikkansa sillä oikealla tontillaan, mikä hänelle periaatteessa nyt sitten on luotu. Hän on passarina valmiina vastaanottamaan muiden mukana tätä seuraavaa aloitusta, jonka Peltonen menee antamaan. Toinen perättäinen syöttövuoro hänellä ja nyt on 6 pistettä matkaa Santasportilla ottelun voittoon. Siltala. Korhonen ja sieltä laidasta vielä Urmo Sivula iskee toivon kipinää, mutta aika hentoinen se on. Kyllä se erittäin hentoinen on nyt, kun mennään jo näin selvässä johtoasemassa. 10 pistettä on ja siitä Urpo Sivula hyökkäys kakkospuolelta ja Santasportin marssitahdissa tässä nyt mennään. Santasport vie ja Sampo nyt vikisee ja Sivula vielä hakee sieltä kavennusta aikaan. Krastins laidasta Oivanen. Sitten hakee Sivula ja epäonnistuu ja vaikka Tolvanen syöksyy perään, niin kyllä tässä on jo lopun alkua ollut pitkään ilmassa. Eikö Sampo tästä kanveesista enää kyllä tämän ottelun aikana tule nousemaan. Mikko Oivanen ja torjunnan kautta ja Tolvasen tehtävä on vaikea ja samoin Sivulan yritys pelastaa tuo pallo kotijoukkueen. Siinä pelaajien ajatukset ei käynyt yksin ja lopputulos oli nähtävissä. Lehtonen, Korhonen passaa, siellä joutuu pistämään kukkupallona toiselle puolelle. Tuomi laitaan ja Mikko Oivanen törmää torjuntaan ja Siltala puhaltaa vielä omiinsa henkeä. Lopun tyylikkäästi hoitaminen on Sammon kannalta myöskin avainkysymyksiä ajatellen sitä lauantaina koittavaa peliä. Tästä ottelusta heille jää paha maku suuhun, mutta sitä voi aavistuksen verran vielä kirkastaa, jos kunnon loppukiri saadaan aikaiseksi. Ehdottomasti, ja se on tärkeä pointti, että
että se virhe pitää sitä seuraavan peliin saada korjattua tästä viimeisestä erästä. Ja parastahan siinä olisi, että tähän loppuun myös Sampo saisi otteen ja hyviä taistelupalloja. Kyllä Normund Sveinbergsin hurjat tehot neljännen erän alkuhetkellä ja pitkä aloitusten putki, ne ovat olleet ratkaisevia tekijöitä, ja vaikka siellä ottelun sankari törmääkin Kaaretkosken kanssa yhteen ja siellä vähän kysellään, että miten ne ajatukset oikein pitikään rakentaa, ja Sveinbergs vähän pahankin näköisesti mulkaisee, niin siitä huolimatta Santasport on edelleen vahvasti kiinni ottelun voitosta. Matti Oivanen on pystynyt horjuttamaan omilla aloituksillaan vastaanottoa, mutta nyt tulee sitten virhe ja hiukan tuommoisen yliyrittämiseen päättyy Matin syöttövuoro. Ja Weinbergs ja Kaarekoskikin saavat jälleen pelihuumorinsa nopeasti huippulukemiin, kun Oivanen epäonnistuu. Libero ja yleispelaaja, kentän kingi Weinbergs, luovat siellä taistelutahtoa toisiinsa. Vielä päätöshetkille Korhosen passi keskeltä. Saku Määttä yrittää ratkaisua. Kaarekoski hakee hienosti mainosten takaa, tai ainakin niiden reunalta. Ja Weinbergsin ruuti on edelleen kuivaa. Korhonen juoksee noston alle. Sitten 3 metrin sivulla Kaarekoski Krastins laidasta. Normund Sveinbergs. Ja nyt torjunta ottaa kuitenkin latvialaisen kiinni. Siellä on maanmies Sielaps ja Saku Määttä tällä kertaa rovaniemeläistä korkeammalla. Sampo torjunta onnistuu ja sieltä Nordsa lähtee taittamaan rajaa pitkin, ja nyt Salvis siellä, se on siellä jo aavistanut tuo hyökkäyssuunnan, ja tällä kertaa on kädet vahvana ja ottaa torjuntapisteen. Riihimäki miettii siinä omaa suoritustaan sitten torjunnassa. Sielaps aloittamassa. 12-21 ovat lukemat. Weinbergsiltä vaimea nosto. Sitten hän pistää varmuuden vuoksi rauhassa toiselle puolelle. Tolvanen, Riihimäki keskeltä. Määttä yrittää ratkaisua. Joukkueen kapteeni verkolla painaa tiukasti siltalla, mutta osuuko verkkoon? Ei osu, kyllä se puhtaasti menee, ja näin tämä merkitsee sitä, että Sampo kaventaa jälleen yhdellä 13-21 täällä Kuopion jäähallissa. Mutta sitten tuo tilanne otetaan uusiksi ja Santasportille merkitään kuitenkin, ei sentään ainoastaan aikalisä vuoksi, joukkueet katkolla, ja katsotaan vielä uusintana, osuuko siltalla vai ei verkkoon. Puhtaasti menee ja tuomio on oikein. Se oli ihan ok. Vastaanotto otetaan tuohon, se on tuosta riskisyöttöä nyt. Hei, ensimmäisenä saattaa tulla taas semmonen ahis on valmiina, ettei tule yllätyksenä. Se lyhyt syöttö, se tulee vielä sinne sulle päin. Noniin. Ja pojat, taas nöyrää työtä loppuun asti nyt! Tuomisen iskä ottaa hyvin aikalisä heti, kun Sampo on saamassa pelistä otetta ja rauhoittaa oman joukkueen toimia. 4 pistettä erottaa joukkueen tämän 3. ottelun voitosta. Ja kun etumatkaa on kuitenkin se 8 pistettä, niin nyt voi huolella tehdä suorituksia. Sielafsin aloitus Ahokummulle, Krastin slaitaa Weinbergsille. Pallo nousee, mutta meneekö katto rakennelmiin? Ei ole vielä pelattavissa, ja sitten Weinbergsin käsistä rajojen ulkopuolelle, joten Sampo sinnittelee. Ja lauantaita ajatellen tärkeitä pinnoja finaalisarjan kannalta. Paineet, odotukset ja toiveet kääntyvät selvästi Rovaniemen suuntaan, ja Sammosta on tulossa haastaja ja altavastaaja, ja siellä voi piillä vielä se siemen siihen 5. otteluunkin pääsemiseen ja kenties jopa Suomen mestaruuteen. Henri Tuomi kuitenkin hakee sitä kuittausta tälle pelille ja takoo jo 22-14 tässä käytännössä ratkaisevaksi osoittautuvassa erässä. Ja tuomelta hieno hyökkäys. Hän on hyvin korkealla ilmassa ja Krastista antaa nappipassin miehelle ja komea hyökkäys jälleen Santasportin puolelta. Normund Sveinbergs ratkaisi ottelun ja 4. erän ja yrittää vielä siinä joukkuekavereineen hakea sitä viimeistä silausta. Tuomi pamauttaa ja 23-14, ja oikeastaan aika osuvaa tämän ottelun 4. erän kannalta olisi, jos Sveinbergsin aloitusvuorolla ottelu myöskin päättyisi, mutta Tuomikin on elementissään. Tuomi on tarkkana ja tappaa armotta nuo verkolle tulevat pallot, ja näin se pitää tehdäkin, ja nyt näyttää, että tämä loppu on kosmetiikkaa. Santasport jyrää ja Weinbergs jatkaa tuota kovia aloituksia. Sivulla nostaa Siltala hihapassilla Sielavsille torjunta väliin. Oivanen ja sitten Weinbergs, ja hän napauttaa 24-14.
erä ja ottelupallo Rovaniemen Santasportille, joka on 3 runkosarjatappion jälkeen ja avausfinaalissa kokemansa häviön perään ottanut toisen ottelun voiton Rovaniemellä pääsiäismaanantaina ja on kääntänyt 3. pelin Kuopion jäähallissa selvästi edukseen. On ollut tänä iltana selvästi hallitsevampi osapuoli. Weinbergsin aloitus menee vielä pitkäksi. Ensimmäinen ottelupallo ei tuota tulosta, mutta erä on jälleen katkolla ja samoin koko ottelu, kun Antti Siltala kävelee aloittajan paikalle. Toinen katkaisupallo ja kyllä tässä kohta nähdään rovaniemeläisten juhlat. Se on enää sinne tievaille ja Siltala, lähteekö hän ottamaan heti riskiä aloituksessa? Ja pitkäksi menee. Santasport voittaa ja Ismo Tuominen pomppaa myöskin Oiva Tapion kaulaa tuossa vaihtopenkin vieressä. Ja rinki on valmis ja Santasport on voiton päässä seurahistoriansa ensimmäisestä Suomen mestaruudesta. Perungan poikien kulta vuodelta 2003 on tuoreessa muistissa. Ja Napapiirin pallokettujen kokema finaalitappio, sekin vielä on mielissä, kun muistellaan vuotta 2003. Mutta tämä mies Ismo Tuominen joukkoineen jahtaa ensimmäistä Suomen mestaruutta. Ja siellä saavat bussikuskia myöten Ville Mursu ja kumppanit myöskin onnittelut, kun Santasport on siirtänyt katkaisun herkullisesti Lapin urheiluopistolle lauantaihin ja kello 14.30. Kyllä Santasportin poikien ilmeisesti näkee, että tämä oli loistava peli, loistava lopputulos ennen kaikkea. Ja joukkue jatkoi sitä samaa vahvaa peliä, mitä on nähty jo 3 ottelun ajan. Ja tämä sinällään ei tarjollut mitään heidän puoleltaan aivan valtavia uutuuksia. Se, että Weinbergs nousi tämän ottelun ehdottomaksi hahmoksi, on toki pelannut hyvin jo 2 ensimmäistäkin peliä, mutta tänään hänen roolinsa oli kyllä valtava niin hyökkäyksissä kuin vastaanotossa sekä sitten ennen kaikkea vielä tuolla syöttöruudussa, niin ottelun vanhennessa oli mies paikallaan ja näytti muille Santasportin miehille esimerkkiä, että miten näitä finaaleja oikein pelataan. Miesten 4. lentopalloliigan finaalissa nähtiin jälleen loistavaa urheilun viihdettä, mutta teille valmentajille tämä ei ole niinkään viihdettä. Ilmeet ovat vakavat ottelun aikana, Jukka Tuominen. No joo, kyllä tänä päivänä ladattiin aika paljon kierroksia sekä pelaajien että valmentajien puolelta ja osoitettiin välillä hyvää taistelua, mutta edelleenkään se ei riitä. Ismo Moilanen, sinulla on nyt ilme hieman enemmän hymyssä, koska tuli Santasportille voitto, mutta ottelun aikana se on vakava. Joo, kyllä se vakava on ja vakavana tässä vieläkin pitää. Taistelu on kesken, mutta kyllä peli oli aika ajoin kovalla tasolla ja vietiin tai oikeastaan johdettiin kaikkia eri ja toinen erä hävittiin, mutta vielä sitten pojat kuitenkin tavallaan sen jälkeen nousi ja piti tasonsa, että hieno juttu. No 4. erä oli melkoisen murskaava Santasportille. Pielavinen Sammon valmentaja Jukka Tuominen, mitä siinä oikein tapahtui? No oikeastaan koko päivää kuvaa, että Santasportille tietysti onnittelut, mutta erityisesti Nortsalle onnittelut tänä päivänä, että oli kyllä joka sektorilla äärimmäisen kovaa, että syöttöruudussa ja varsinkin jatkopallopelaamisessa, että tänä päivänä, että ei saatu kuri millään otteilla, että Nortsasta ripistää eroa koko ajan ja teki aika tuskaseksi meidän pelaamisessa. Entä Ismo, mitkä ovat sinun kommenttisi tuosta 4. erästä? Joo. Siinä 2 erän jälkeen puhuttiin siitä, varsinkin just tästä, mistä Jukka sanoi, tästä Nortsa jatkopallopelaamisesta ja muusta, niin se löytyi sieltä 3. erää ja 4. erä oli sitten, mutta muun muassa myöskin hyvän puolustuspelin ansiota, että tosi paljon niitä jatkopalloja kaivettiin ja pojat teki sitä nöyrää työtä siinä torjunnassa ja puolustuksessa ja se auttoi meitä ja tietenkin syöttö ei ihan niin, jos lasketaan Nortsan syöttövuoroa siihen, niin syöttö ei ihan niin pommi ollut, mutta nyt oli muut osa-alueet sitten hyvät. No Ismo, jos vastaat ensin, että kuinka tyytyväinen olet omiin pelaajavalintoihinsi ja vaihtoihin? No vaikea kysymys, totta kai. Siellä pelaa ne, jotka katsoneet tällä hetkellä sitä peliä meille tuo ja näin ne toi ja vaihtoja tehtiin lähinnä taktisella puolella ja se onnistui siinä. Ne on isoja asioita, tuli keskimies syöttämään Markus Peltonen sinne ja pieni rooli.